Niin, että Karjalan piirakoita tehdään nyt tässä vettä, suoloa, ruisjauhoa ja voita. Haluaisitko kertoa, mikä on tärkeää, mitä jauhoja ei laiteta? Ei mitään muuta, ei varsinkaan vehnäjauhoa. Myy kyllä saadaan näistä riittävän sitkeitä ilman vehnäjauhoa. Tehän kun minä laitan tämän tänne, niin minä sitten ruppeen kuule ihan laitan käin tänne tänne näinikkästi sitten. Missä vaiheessa sinä suolaa jo voi sinne laittaa? Suola on laitettu. Suolalaitetta. Ensin laitetaan kylmää vettä. Semmonen 4,5 desiä, kun on 3 litran maito. Ja sitten niin laitetaan suoloa. Semmonen 3 teelusikkoa. No niin, kananmunahan se mennessä heti unohtua tästä puurosta. Onneksi oli Seija tarkkana. Ja sitten niin myltetään tässä tätä taikinnoa ja sitten kun se rupeaa olemaan tämmönen, että saadaan hyvää kakkaraa, katoppa, niin sitten sitä ruvetaan leipomaan kohta ihan justiin nyt. Sitten niin tehdään tämmönen pötkylä, että tiedetään montako tehdään ja sitten kun meillä on 3 litraa maitoa, niin me tehdään sitä tämmönen 3 pötkylä. Noinikkaasti. Yes. Sitten nyt ei tarvitse kuvata, mutta... Eikö tarvitse, minä kuvaan silti. Sitten niin tämmönen pienempi pötkylä tästä ja siitä ruvetaan sitten leikkomaan niitä piiraka-aineksia. Niin tuosta tehdään tuommoinen ja sitten tehdään koepiirakka, että tullooko niinku Karjalan piirakka vai tullooko CRSS-piirakka, niin se on pikkusen niin isompi, ehkä 3-kertainen. Noinikasti. Sitten se kakkara laitetaan tuohon jauhoon ja sitten vähän laitetaan jauhoa tuohon kaulimmeen ja sitten myö vaan ruvetaan tästä jonkunlainen piirro tekemään. Ei sillä ole kauheasti. Minähän teen vähän semmosia puolipyöreitä, niin kuin sanotaan, että ei ole soikea eikä ole pyöreä. Noinikkästi. Niin sittenhän se on tärkeää, että nämä reunat, ne on ohuet ja pikkusen saa jäädä vahvemmaksi tuo keskikohta. Ja sitten jos tykkää, niin pitää tietysti muotoilla, mutta myöhän tehdään CRSS-piirakoita, niin sillä ei ole mitään väliä, minkä näköisiä ne on. Sitten vaan tuonne ja Merja ruppee täyttämään. No niin Seija. No niin, nyt on kuule Merja rypyttänä siinä täyttänä ja rypyttänä tuon Karjalan piirakan niin ihan täydellisesti, niin se on semmonen 700 grammoa tuo yksi piirakka. Niin arvekke, kun ne myypi niitä 50 sentillä eurolla, niin ei kannata. Kyllä tuommoinen 700 gramman piirakka, niin pitää enemmän maksua siitä. Niin Merja tekee toilla niin ihan täydellisiä piiroita tuossa, niin se on sillä lailla, että keskusteltiin, että taitaa puuro loppua nyt ihan kesken, niin Merja ehdotti, että jos vähennetään puuron määrää, mutta ei missään tapauksessa me ei tingitä mistä, kun me tehdään Karjalan piirakoita, eli riispiirakoita täällä Savossa. Kerro se viirupiirakka. Niin, se piirakan mallihan on tosi tärkeä, kun se on justiin semmonen, kun on tekijänsä, niin sitä ei saa kääntää niin paljon kuorta siihen päälle, että siihen tulee vaan semmonen riispuuroviiva. Se pitää olla tommonen avonainen ja se on ihan kauhea piirakka, semmonen missä on käännetty niin paljon kuorta päälle, että on vaan viiru ja sitä riisipuuroa on siellä ihan vaan sen verran, että just tietää, että siellä on puuro. Sitä pitää olla reippaasti. Niin tässä on semmonen 75 piirakan puuro, ainakin 50, niin 18.20 myö tästä nyt suohaan näitä CRSS-piirakoita, niin jo tulloo kuule hyvää evästä. Ja sittenhän se kun käypi aina sillä lailla, että se puuro loppuu joka tapauksessa kesken, niin tästä lopputaikinastahan aina tehdään sitten ruisrieska. Pistellään sitä sitten kakkaraista niin pikkusen tuolleen huorukalla. Ja
sitten se saat mennä paistumaan noihin piiroihin kanssa ja sitten se jätetään sinne uuniin vielä joksi aikoo paistumaan. En osaa nyt sanoa, mutta minkä aikoo. Ja sitten otetaan pois, kun se on kystä ja hyvää. No, niin taas olla ensimmäinen kerta, kun tässä Merjantoililla laspöydällä tehtiin nämä piirakat. Ja pitääpä sanoa, että kyllä on Pekka tehnyt niin hyvän pöydän meille, että tässä kyllä onnistuu leipominen ihan täydellisesti. Ei ole ongelma. Ja sitten yhden asian vielä sanon tästä kaalimista, kun tämä on tämmöinen puukaalin. Niin tätä ei tarvitse millään lailla pestä aineella, pesukoneeseen tylle ja muuta. Tästä vaan pyyhittään, katsopas tämä hienosti, tämä jauho pois ja siinä ei ole mitään muuta ja laitetaan kuoppiin. Ottamaan seuraava kertaa. No niin, ja sitten tässähän käy sillä viisi, että joudutaan tekemään tämmöisellä sähköuunilla nämä piirrot, niin kun minä joudun sieltä kotoon Piämältä lähtemään ja muan pakkoon menemään, niin ei ole se 10 leivän leiviuuni, kunnollinen leiväuuni nyt käytössä. Mutta kyllä ne piirrot tullo sähköuunissa, ei ihan samanlaisia, mutta tullo ne kuitenkin. Niin sitten jäljet siivottaa ja pöydät pyyhittää ja sillä lailla. Ja sitten niin tuolla Ranskanmaalla ollessa, kun siellä myös jännistellään sitä vettä kuivana aikana, kun siellä on semmoinen systeemi, että jos kuivana aikana käyttää vettä ja nurmikko vihertää, niin sakot tulloo, niin aina tälleen sijaistellaan, huuhellaan samalla veillä, kun luuttu, kun laitetaan likkoamaan nuo astiat sitten. Joo, ja sitten me tehdään tämmönen voisulaa. Lämmitellään voita, sulatellaan tässä ja sitten sen takia, että piirakosta tulee vähän pehmeämpiä, niin lorrautetaan sinne vähän maitoa. Meillä on nyt sinistä maitoa, punaistahan se tietysti pitäisi olla, mutta nyt sattuu olemaan sinistä. Ja sitten tällä voemaitoseoksella sitten niin voijellaan pohja ensin ja sitten täältä piältä ihan reilusti vaan. Niin paljon kuin käet kestää ja sitten tuonne hautu. No niin, tässä alkaa olemaan valmista tuotetta ja näyttää kyllä ihan helvetin hyvälle. Tuossa laskettiin tuotteelle hintaa ja piävyttiin semmoiseen maltilliseen 58 euron kappaleen hintaan, kun otetaan nuo leipurin maahan-tulokustannukset tuolta Ranskasta asti huomioon ja kaikki muuttiin kustannukset ja pitää sitä niinku tuotteelle katesua. Eihän sitä muuten eletä. Niin nyt sitten otetaan semmoisia innostuneita yhteydenottoja vastaan tämä päivä. Minä luulen, että nämä menee tähän hintaan niin nopeasti. Saatiin tuossa palautetta, että tämä ei ole kaalin, että tämä on pulikka, mutta kyllä se niin on, että kuavilla, josta minä olen Herran armosta saanut syntyvän, niin se on kaulin eli kualin. Niin tässä kun saadaan piirrot nyt viimeiset voijeltuvaa ja maistiaiset maisteltuvaa, niin päivän plääni on se, että sitten Kalmon kyläkaapalle ajetaan. Tuossa on 3 isoa matkalaukkua nyt auki varattuna. Ostetaan vehnäjauhoa, ruisjauhoa, voita, hiivoja ja sen semmoista, että minähän siellä Italiassa ja Ranskanmaalla kokeilin tätä leipomista niin kuin niihin vermeistä, niin eihän sitä ei mitään piti lopettaa, niin tänne piti lähteä piirron leipomiseen, että sai kunnon aineista tehdä kunnollista tavaraa, niin 3 matkalaukkua on nyt varattu sille, niitä isoja XLiä. Joo, niin ruppee kuule Ranskanmaalle ja Italian pojat tykkäämään kuule sitten vieläkin enemmän minusta, kuin minä niillä piirrotan. Nyt maistetaan. Aidot oikeet savolaisen Karjalan piirakat. Ruisjauhosta tehty, ai ettonan. Munavoista asia. Ja munavoi. Sitä, kuule kun tekee tarpeeksi hyvät piirakat, niin ei tarvi munavoita tehdä. Maistuu ihan tämmöisenä. Niin, tässä on esimerkki siitä, että minkälaista on esimerkiksi Ranskassa tämä alkuperäisen ranskalaisen tuotteen, mikä se tämä nyt makaroni onkaan, niin
maku ja tekeminen, että tällä lailla yritettiin lapsen hyvällä avustuksella syödä ja maistella, syömätä jääpi ja arvatkaa minkä takia. Sen takia, kun ollaan kuule kuopiolaisen kakkutaitteen kuule makaronsia syöty, ei tee mitään näillä roskimännö. Ja kakkutaitteen makaronsit, ai että ne on hyviä taoille.